lähtee kiertään pois. Päätään tänne. Mikä tää on? Me on jo mennä. Eihän pommi oo täällä. Oi jumala. Viltsu, mitä oot mieli... Mikä on sun mielipide tästä... tilanteesta? En mä tiedä, mä katson YouTube. No, katsotaankin nää YouTube. Sillä on munavikka. Mä haluan munavikan. Se on mun. Yks PAP:lle. Munavika. Munavikka! Munavikka! Kolme minis. Ei joku neljä satunut. 77 ja 22. Oi. Hyvä. Nice. Mitä jumalauta? Master. Toi oli aika hieno jopa. Tulkaa vastaan Devil Ruineri. Oletteko te kohdalla siitä? Siitä vierestä pääsis vähän helpommin. Oi, nyt tuo tietää. Kato, ne ei pääsi siitäkään. Siellä ne albaanialaiset yrittää yhtiä. Voi jumalauta! Mitä näillä häviää? Jumalauta. Seuraava. Vittu, kun olisi päässyt karkuun. Haluatko sä peikkaa panain, jos valo? Pitää mun päistää. Lähti valo. Yksi. Siinä on kaikki. Yksi vielä. Easy. Ja popis on yksi, mutta se on vaan 30 HP. Hyppää tätä vatsan kanssa. Popis on alhaalla. Hyppäsi ohi. Nyt se olisi ollut hyvä kohta. Olet sanonut, että kattoja kattei, se on suoraisi alhaa. No mä oon ajatellut, että sä oot niin tyhmä. Sä käskit hypätä, niin mä tottuin. No sä et hypenny alas. Mä sanoin, hyppää poppiin, mä sanoin, että hyppää siihen viereen. Sä et hypänny Juuso alas. Miks sä kuolit? En mä tiedä. Oliko se keke? Sinokki hoitaa vielä. Go die! Säikähtini osu pää. Taitaa saa puukasta sinua. Ei saa. No tässä tohon nurkkaan jää, niin aivan varmasti. Kaikki suoraan paikka on. Tää on kyllä tyhmä. Vammanen apina. Miksi pisteen vaan hurraa tuo, kun me hävitti? Niinpä. Niin. Sori. Se hurraa, kun se pääsee Valoranttiin. Hello there.
Nuku. Mitä vittu vaan. Se herättää mut yöllä, niin mä herätän sen yöllä. Kuinka se herättää sut? Aukkuu jollekin mitä ei oo olemaskin. Jollekin saatanaan valtarineen vaan haamulla. Okei. Vittu, mikä jätkä, mitä pukkia tää pelaa? Mä en tiedä, mutta... Mitä kun laikea noin pelaaja? Kuka muistaa The Fappening? En minä muista sen. Tuttu juu. Etkö muista? Muistan tietenkin. No hyvä. Tällä hyvä. Fappening, mikä sen oli? Fappening. Fappening on se, kun kaikkien noiden julkisten senssikuvat vuosi ne. Aa, joo! Siellä oli monta vitun hyvää kuvaa kyllä. Oli joo. Tuo menetty kyllä käteen monta kertaa. Oh. Ei sit saatu. Näit sen sitten. Jep. Ora. Mä ootin, että tuo tuli vasemmalta, että tästä on tullut paljon aikaa. Oli trappi siellä. Trapped. Sä oot trappi. Kunnon jailbaitti. No sitä sä et oo kyllä ollu 50 vuoteen. Mitä vittu? Mä heitän tonne naatin kohta, se on siellä odottaa. Oho, mitä? Tuo lähellä. Mitä vittua? En mä tii. Siis mä kuulin vaan sen, siis se latasi, että tuli siitä vittua. Mä en voinut vittu piikata sitä siitä. Tuo oli kyllä hieno molli. Kyllä hitos. Suoraan savu. Nice molotov. Okei, entä se molli saatan? Suoraan savu. Harjoitellu niin. Nice try. Nice try. Sama. Lop. Mitä tää on huono? Saa puukosta. Tää on tossa vitun seinän takia. Ei. Saa itellä ihan niin. Tuo puukosta. Mitä vittu? One, complete the mission. Vittu mikä nössö. Se ampuu AK:lla. Fucking chicken.